Moro kaikki teille. Tänään mä kuvaan tällaisen viisi. Viisi asiaa. Jos sulla on tylsää, niin mennään vaan videoon. Mulla on muille näyttävää teille. Ja se tapahtuu nyt. Oho, missä tää ilmassa? Häh? Ai niin joo, siitä jutusta niin joo. Ja tässä on tää meidän juttu. Laitetaan tää uusiks vaan niin. Joo ja mennään siihen toiseen. Mutta tää on sinänsä. Mä hyppään samasta paikasta, mutta tein eri tempun. Joo, mennään vaan. Mennään kolmanteen. Mennään neljäntä. Mennään viitenteen. Tästä pikkukitarasta kuuluu tällainen ääni. Tollanen. Se on moi. Nähdään ensi videossa.